Miksu. No niin. Heikkilä Miika. Ja sitten Kuusela Krisse. Lisäaplodeja tumulta. Puuttuuko joku hyökkääjistä? Jasu! Kuka Jasu? Jaksu! Juhani Jasu! Ja sitten siirrytään valmennuspuolelle. Lähdetään siitä, että otetaan päävalmentaja ensiksi Jussi, Tavola Jussi. Tavola, annetaan Jussi. Ja sitten Ojasen Maki, eli Komo. Kimmo. Tuonosen Tono, Petri. Päiväjärven Jaakko, eli Jaska. Jaska ei ole paikalla, mutta Jaskalle huudettiin siitä huolimatta. Seuraavana Männistö. Pämi. Ja Joona Pekkanen tuli siinä Pämin. Ja sitten Pekkasen Jorima. Jorke. Pohjoisen Vellu. Ja fysioterapeuttaja Uotila Toni. Ja ääni ei voi laskea, nämä kaikki äänettömän tärkeitä herroja. Sitten lisää fysiota. Viinasen Jouni. Ja lääkäriosastoa. Kianta Tomi Kianta. Tanuksen Michel, Tanus.
Ja sitten toimitusjohtaja Leinosen Nikki. Leinonen, missä Leinonen? Ja sitten puheenjohtaja Peltosen Erkki. Erkki on täällä. Terve Erkki sinne vaan. Tangon askelin. Ja sitten Niks Naks. Ei sinne vielä, ei ruveta vielä puhumaan Erkki. Ei tässä lavashouta varasta vielä tässä vaiheessa. Sitten vielä Niks Naks mies nimittäin. Tastin Nikke. Niklas Tast. Oli sitten tässä. Eikä verrata pikku... Huvilupa loppuu, aika lähtee kotiin. Kapteeni! Jukka Peltola ja poika! Ja pyydetään tänne ensimmäisenä tietenkin joukkueen kapteeni ja kyllä Ponsa on kova jätkä myöskin. Joukkueen kapteeni Jukka Peltola. Mun jos kysyvät, että mitä oot aina halunnut, jos pääsisit pojan kanssa Keskustorille, mutta se selvisi siinä. Se oli kaikki siinä vai? Mikä fiilis? Käsittämätöntä, kiitos tästä kaikesta. Silmä on mustana ja ropat on mustana. Sä oot aika monta vuotta joutunut myöskin odottaa tätä kaveria, mikä sun sylissä on. Kyllä tässä on joutunut odottaa ja nyt kun tää kaikki kulminoituu tämän porukan tän kanssa, niin tää on ihan käsittämätön fiilis. Otetaan lisää kapteenistoa. Kanki! Sama kysymys. Mitä sä oot aina halunnut tehdä, jos sulla olisi muutama 10 000 ihmistä? Saat ihan oma mikrofoni. Nyt saat tehdä ihan, älä nyt ihan mitä tahansa, mutta mitä oot halunnut? Eikö tää ollut perheohjelma? Tää on perheohjelma nimenomaan. Hyvä, että muistit itsensä tuossa juuri viime hetkellä. Eiköhän lähetä tästä porukalla. Muototalo Aalta 15-20, niin Saravan Pekka!
Pekka. Peksi! Mitä sä oot mieltä siinä? Kato tonne yleisön sekaan. Niin. No, tuntui vähän Jokillakin tuossa äsken olevan vaikeuksia Salojen kanssa, niin samoilla linjoilla mennään. Onhan tää niin mahtava, hienoa ja tämmöisessä joukkueessa, että saa olla mukana vielä kuitenkin tässä vaiheessa tätä jääkiekkoilijan uraa, niin on se ihan mahtava homma, että saa nauttia tämmöisistä hetkistä ja varsinkin tietysti me ollaan pelaajina ja joukkueena ja muuten odotettu tätä päivää niin kuin pitkään ja tehty sen eteen töitä, mutta ei me nautita mistään muusta sen enempää kuin se, että tää kaupunki ja nämä fanit ja tää porukka niin saa vihdoin juhlia täällä aidosti ja Me oltiin tässä samassa paikassa vähän eri lavalla vuonna 2003. Mikä on ero näillä kahdella Suomen mestaruudella? 13 vuotta. Niin, varmaan se aika tietysti tekee sinne sen, että tässä on tajunnut välillä sen, että se ei ole mitenkään niin kuin silloin mun ura alkoi sillä, että 2 ensimmäistä vuotta oltiin finaalissa ja jäätiin hopeille ja sitten 3. vuotena